hyvä kaveri on reilu, sen kanssa hauskaa ja se hyväksyy sellaisena kuin sä oot. Se on sellainen, että vaikka olisi mitä tahansa puutteita ja kaikenlaisia ihmeellisiä erilaisuuksia ja outoja tapoja, niin se pitää niistä ja hyväksyy sen just sellaisena niin kuin on. Hyvä kaveri on luotettava ja rehellinen ja sitten semmoinen, että sen kanssa voi jakaa hyvät ja huonot hetket. Ja sitten niinku tuko ja kannustaa tietyissä tilanteissa, eikä niinku tuppaudu liian väkisten seuraan, jos haluaa. Mun mielestä hyvä kaveri on toi Lotta, koska Lotta pitää samassa asiassa kuin minä. Mä toisin, että tämän kaveriprojektin avulla mä saisin sen hyvän kaverin, joka pitäisi samalla asiassa kuin minä. Hurmottaju, kivan pelin lihe, musiikit. Sitähän tietysti vaaditaan, että ne tekemiset on sellaisia, mistä molemmat tykkää. Se, että jos on vähän erilainen kuin muut, on vain rikkautta. Hyvistä kavereista kannattaa pitää kiinni, koska niitä on harvassa.